Ota itsellesi niin mukava asento kuin se tässä hetkessä on mahdollista. Ehkä istut jollakin mukavalla tuolilla tai pötköttelet miellyttävästi jotakin alustaa vasten. Tärkeintä on, että sulla on mahdollisimman rento olo sillä alustalla, missä juuri nyt tällä hetkellä olet. Ja anna silmien sulkeutua rennosti. Ja vie huomio omaan hengitykseesi. Ja hengitä sisään muutama kerta oikein syvään. Ja puhalla suun kautta ulos entisiä jännityksiä ja entistä stressiä. Muutama kerta hengitä sisään oikein syvään. Ja puhalla suun kautta ulos entisiä jännityksiä ja entistä stressiä. Ja vielä oikein syvä sisäänhengitys. Ja puhalla suun kautta ulos entisiä jännityksiä, entistä stressiä. Oikein hyvä. Ja anna hengityksen jatkua täysin omassa luonnollisessa rytmissään. Juuri sellaisessa rytmissä kuin sinulle on tässä hetkessä hyvä. Vain hengityksen luonnollinen rytmi, joka on sinulle täydellinen juuri tässä hetkessä. Mitään pakottamatta. Hengitys tapahtuu juuri sellaisessa rytmissä, kuin sinulle on tällä hetkellä hyvä. Ja nyt sisään hengityksellä hengitä itseesi rauhaa ja rakkautta. Ja ulos hengityksellä puhalla ympärillesi rauhaa ja rakkautta. Sisään hengityksellä hengitä itseesi rauhaa ja harmoniaa. Ja ulos hengityksellä puhalla ympärillesi rauhaa ja harmoniaa. Ja vielä kerran hengitä sisään rauhaa ja levollisuutta. Ja puhalla ulos ympärillesi rauhaa ja levollisuutta. Oikein hyvä. Ja huomaa, kuinka pienet lihakset alkavat rentoutumaan silmiesi ympärillä, suun ympärillä, poskissa. Ja anna tietoisuuden rentoudesta levitä alaspäin edelleen kaulan lihaksiin, hartioihin ja yläselkään. Ja anna tietoisuuden rentoudesta levitä rintakehääsi ja vatsaasi, alaselkään, pakaroihin. Ja voit tuntea, miten entisestään kasvava levollisuus ja raukeus leviää edelleen alas reisiin, pohkeisiin, sääriin ja jalkateriin. Ja levollisuus yltää aina varpaisiin asti. Ja kehosi voi liikkua, jos se tahtoo. Samalla kun sinä annat keholle luvan vapautua entisistä jännityksistä.
ja vaipua syvemmälle ja syvemmälle levollisuuden tilaan. Rentous leviää hartioista käsivarsiin, ranteisiin, kämmeniin ja aivan sormiin saakka. Ja hengitys jatkuu omalla luonnollisella rytmillään. Ja keho saa jokaisella uloshengityksellä tuntua entistä painavammalle ja painavammalle, kun keho lepää alustaa vasten ja levollisuus leviää kaikkialle kehoon. Ja anna huomiosi liukua jalkapohjiin. Ja aivan kuten puilla on juuret, sinäkin annat omien kauniiden energiallisten juurien kasvaa ja laajentua jalkapohjistasi äitimaan syliin. Turvalliseen äitimaan syliin. Kauniit, energialliset juuresi työntyvät jalkapohjistasi syvälle äitimaan lämpöön ja turvaan, energialliseen yhteyteen äitimaan turvan ja viisauden kanssa. Anna juuriesi laajentua ja ankkuroitua äitimaan syliin ja turvaan. Ja tiedä, että sinua kannatellaan äitimaan rakkaudessa. Ja aisti, kuinka äitimaan rakkaus ja valo alkaa virtaamaan juuriasi pitkin ylös, ylös, ylös kehoosi, tavoittaen jalkasi, alavatsasi, alaselkäsi. Äitimaan rakkaus ja valo tavoittaa pallean alueen, yläselkäsi, rintakehäsi, hartiat, kädet. Ja annat äitimaan rakkauden ja valon virrata fyysiseen kehoosi luonnollisesti ja lempeästi. Ehkä huomaatkin, että energia ympärilläsi on hiukan muuttunut. Oma suojelusenkelisi on tullut lähemmäksi sinua. Ja huomaa, kuinka oma suojelusenkelisi on pyytänyt arkkienkeli Mikaelin mukaansa. Ja yhdessä he asettavat harteillesi sinikultaisen suojeluksen energiaviitan. Ja oma suojelusenkelisi ja arkkienkeli Mikael sulkevat suojeluksen energiaviitan jalkojesi alta aina leukaan asti ja asettavat kauniin sinikultaisen energiahupun ylimpien sakrojesi yli, ulottuen myös otsalle asti, sinua suojaamaan. Ja olet täysin äitimaan energian kannattelema ja oman suojelusenkelin ja arkkienkeli Mikaelin
energiallisesti suojelema. Ja nyt anna äitimaan rakkauden ja valon energian tavoittaa kruunusakrasi päälaella ja virrata kruunusakran kautta edelleen ylimpien sakrojasi läpi kultaisena säteenä ylöspäin, ylöspäin ja vielä ylöspäin eri energiakerrosten läpi. Kultainen säde tavoittaa lopulta alkulähteen energian. Ja anna alkulähteen kirkkaimman rakkauden ja viisauden valoenergian virrata takaisin muodostamaasi siltaa, valosiltaa pitkin takaisin alaspäin, alaspäin, alaspäin. Läpi eri energiakerrosten, alkulähteen, kirkkaimman rakkauden ja viisauden valoenergia tavoittaa ylimmät chakrasi ja täyttää aurasi ympärilläsi. Tavoittaa fyysisen kehosi. Virraten kehossasi kaikkialle. Tavoittaen jokaisen solusi. Loistamaan alkulähteen kirkkainta rakkauden ja viisauden valoenergiaa. Ja anna tämän valon levitä kaikkialle kehossasi ja ympärilläsi aurassasi loistaa alkulähteen kirkkain rakkauden valo ja viisauden valo. Ja hengitys tapahtuu täysin luonnollisesti omalla painollaan. Ja annat alkulähteen kirkkaimman rakkauden ja viisauden valon täyttää kehosi ja aurasi ympärilläsi. Ja nyt kuvittele mielesi maisemassa kaunis puutarha ympärillesi, jossa kasvaa lukuisia, kauniita, herkkiä ruusuja. Aistit ehkä ruusujen tuoksun. Näet ehkä niiden kauniit värit. Näet erilaisia ruusujen kauniita, pehmeitä muotoja. Terälehtien kerroksia, lempeyttä, herkkiä värejä. Ja huomaat, että puutarhassa on sinulle aivan oma tuoli, johon voit istuutua rentoutumaan. Katsele tuolia hetki ennen kuin istut siihen. Miltä tuoli näyttää? Onko siinä korkea vai matala selkänoja? Mitä materiaalia se on? Onko siinä pehmusteita? Minkä värinen se on? Vain sinä tiedät, miltä tämä kaunis, sinulle tarkoitettu tuoli ruusutarhan keskellä näyttää. Ja nyt istu kauniille tuolille ruusujen ympäröimässä puutarhassa ja vain nautit tästä hetkestä.
Istu kauniille tuolille ruusujen ympäröimässä puutarhassa ja vain nautit tästä hetkestä. Ja oma suojelusenkelisi on mukanasi puutarhassa. Ja hän on saapunut lähellesi arkkienkeli Samuelin kanssa. Ehkä huomaatkin kauniin, herkän, vaaleanpunaisen energian ympäröivän sinua. Voit aistia arkkienkeli Samuelin enkelihahmona, energiana. Luota siihen, miten sinä aistit enkeleiden läsnäolon. Istut levollisesti kauniissa ruusutarhassa, kauniilla tuolilla, oman suojelusenkelisi ja arkkienkeli Samuelin läsnä ollessa siellä kanssasi. Ihmeellinen vaaleanpunakultainen valoenergia ympäröi sinut. Ja tunnet olevasi täydellisessä rakkauden, myötätunnon ja anteeksiannon energiakuvussa. Ja vie huomiosi sydänkeskukseesi, sydänsakran alueelle. Huomaa, miten arkkienkeli Samuelin energia vaikuttaa sydänsakraasi. Tunne, miten sydänsakrasi alkaa avautua, vastaanottamaan rakkautta, myötätuntoa, anteeksiantoa itselle. Ja anna vaaleanpunakultaisen valoenergian täyttää sydänkeskuksesi, sydänsakrasi. Ja vain hengitä tätä kauneutta ja lempeyttä sydänkeskukseesi. Pyydä arkkienkeli Samuelia asettamaan vaaleanpunakultainen ruususymboli sydänkeskukseesi. Voit tehdä pyynnön esimerkiksi näin. Rakas arkkienkeli Samuel, pyydän sinua asettamaan vaaleanpunakultaisen ruususymbolin sydänkeskukseeni. Tai voit tehdä pyynnön täysin omin sanoin. Luota siihen, mikä sinusta tuntuu hyvälle. Ehkä tunnet, ehkä näet, kuinka arkkienkeli Samuel asettaa lempeästi kauniin ruususymbolin sydänkeskukseesi. Ja miten tuo symboli loistaa ja hehkuu lempeää vaaleanpunakultaista valoaan, joka laajenee entisestään. Tunne ja aisti, miten kaunis sydänsakrasi loistaa kaunista, lempeää, vaaleanpunakultaista valoa, joka sulattaa
ja hoitaa kaikkia entisiä pettymyksiä, suruja, vastoinkäymisiä, kaikkea sitä inhimillistä, mitä olet joutunut tämän elämän aikana kohtaamaan ja kokemaan. Huomaa, kuinka lempeästi ja kauniisti sydänkeskuksesi loistaa kauneinta vaaleanpunakultaista valoenergiaa, joka rentouttaa, rauhoittaa, lämmittää. Arkkienkeli Samuel muistuttaa sinua siitä, että tämä lempeä ruususymboli ja energia edustaa sielusi kauneutta, sielusi lempeyttä ja sielusi valoa. Hän pyytää sinua huomioimaan oman sielusi kauneuden ja lempeyden ja sielusi kauniin värin. Sydänkeskuksessasi loistaa kaunis, vaaleanpunakultainen ruusu, jonka terälehtien jokainen kerros on pehmeä, lempeä, rakkaudellinen, myötätuntoinen. Ja oman hengityksesi rauhallisessa rytmissä anna tämän kauniin vaaleanpunakultaisen valon laajeta ympärillesi. Jokaisella uloshengityksellä ympärillesi auraasi. Ja siitä edelleen anna energian virrata sinne, missä koet rakkauden, myötätunnon ja anteeksiannon energiaa tarvittavan. Se voi olla joku ihminen, tai se voi olla joku paikka. Se voi olla koko maaplaneetta. Se voi olla joku eläin tai eläinryhmä. Sinä tiedät parhaiten, missä rakkautta, myötätuntoa ja anteeksiantoa tarvitaan. Lähetä kaunista, vaaleanpunakultaista sydämen energiaasi sinne, mikä sinusta tuntuu tärkeälle. Arkkienkeli Samuel vahvistaa sinussa tätä energiaa ja sinun kauttasi virtaavaa energiaa. Istut edelleen kauniissa ruusupuutarhassa omalla tuolillasi
Ja olet arkkienkeli Samuelin ja oman suojelusenkelisi energian ympäröimänä. Herkästä sydänkeskuksestasi loistaa ja hohtaa mitä kaunein vaaleanpunakultainen rakkauden, myötätunnon ja anteeksiannon energia. Arkkienkeli Samuel ja oma suojelusenkelisi muistuttaa sinua lempeästi siitä, että olisi hyväksi antaa itsellesi enemmän tunnustusta ja antaa itsesi täyttyä todellisella rakkaudella, jonka voit ja osaat sallia itsellesi. Ja vielä hengitä tätä kaunista vaaleanpunakultaista energiaa. Ja anna sen laajentua sydänkeskuksestasi koko kehoosi, laajentua vielä enemmän ympärillesi. Ja anna itsesi täyttyä rakkaudella, lempeydellä, myötätunnolla ja anteeksi annolla. Voit milloin tahansa palata tähän kauniiseen paikkaan, kauniille tuolillesi, ruusujen ympäröimänä, ja keskittyä omaan sydänkeskukseesi, siellä olevaan vaaleanpunakultaiseen ruusuun, joka loistaa enemmän ja kauniimmin, mitä useammin kiinnität huomion sen olemassaoloon. Kiinnität huomion rakkauteen, lempeyteen ja anteeksiantoon itsellesi. Ja anna tuon energian laajentua itsessäsi ja itsestäsi edelleen ympärillesi. Kaunis vaaleanpunakultainen ruusuenergia loistaa sydänkeskuksessasi. Ja vielä vietä pieni hetki tässä kauniissa ruusupuutarhassa yhdessä enkeleiden kanssa. Ja huomaa kaunis loistava sydänkeskuksesi, joka levittää kaunista valoaan jokaiseen soluun kehossasi ja sen lisäksi ympärillesi omassa hengityksen luonnollisessa rytmissä. Ja nyt on aika nousta tuoliltasi ja valmistautua jättämään ruusupuutarha hiukan etäämmälle itsestäsi. Kiitä mielessäsi arkkienkeli Samuelia hänen läsnäolostaan. Ja halutessasi pyydä häntä useammin vierailemaan luonnasi.
Ja huomaat, miten arkkienkeli Samuelin energia alkaa hiukan hälventymään ja loitontumaan sinusta, jotta sinun on helpompi alkaa palaamaan päivätietoisuuteen. Näet puutarhan loitontuvan kauemmaksi ja kauemmaksi, kun palaat yhdessä oman suojelusenkelisi kanssa takaisin tähän hetkeen ja alat tuoda tietoisuuttasi takaisin fyysiseen kehoosi. Kiitä suojelusenkeliäsi tästä kauniista matkasta ja hänen avustaan luoda yhteys arkkienkeli Samueliin. Ja aisti kauniit energialliset juuresi, jotka edelleen maadoittavat sinut täysin äitimaan turvaan ja rakkauteen. Huomioi kaunis alkulähteen kirkas rakkauden ja viisauden valoenergia, joka edelleen virtaa sinussa ja kauttasi. Ja sydänkeskuksesi loistaa kaunista vaaleanpunakultaista ruusuvaloaan. Huomioi alusta, jolla olet. Huomioi jalat, vatsan ja selän alue, rintakehä, hartiat, kädet, kaula ja niska ja pään alue. Ja vielä silmien ollessa suljettuina pyörittele kevyesti nilkkoja ja ranteita. Pyöräytä hartioita. Ja kun olet täysin takaisin kehossasi ja koet olevasi valmis, avaa silmät. Kiitos, kiitos, kiitos.